No niin, alako sataamaan. Mä kullok 152. Tätä ei oo käyntiin pantu. Koekäytön jälkeen, kun jäi seisomaan. Niin. Kevästä asti seis, huika annoin. Tankissa on vähän bensaa. Joo, ei se. Ei se tuo enempää tää kuumi. Vähän pummi. Kastuu kaikki vehkeet täällä. Kokkila on hengenvaarallinen heittokäynnistys. Ei se lähe. Ei se lähe. Ei se lähe.